Siinä on hyvä. Tää rupee olemaan sen verran kylmä. Mä en tiedä oikeastaan miksi mä tulin tänne pihalle. Tarvitaan alkulämpöä. Katsotaan aina top 10. Vähän muita klippejä. Upeitahan näki jo. Ah, vitsi. On täällä kyllä vähän viileä. No ei se mitään, kyllä tässä lämpee kohti. Niin hyvin veto. Heti lähdetään aikamoisen pommin liikkeelle. Hyvänäköinen tekniikka, pientä ulkokierrettä. Erilaisia futareita. Skilleri löytyy. CR7 tottakai. Tottakai. Slaattan, no kyllä se on. Kyllä se antaa. Tästä on nyt vähän vaikeampi sanoa. Olisiko se Messi? Ei ollut Messi. Perus Ville. Okei. Se on selkeä. Mikähän perus Ville erikoinen on? Kyllä se selvisi. Sitten on 360. Ei kato, hei, siellä vastustajalla kädet nousee. Ei voi tehdä yhtään mitään. Jotenkin... en viittinyt sanoa mitään, mutta jotenkin mä arvasin, että tää saattaisi olla ehkä Neymarista. Neymarista tota noin, niin pieni taidon näyte. Okei, mennään seuraavaan. Tää tuli selväksi. Tötsät on laitettu hyvää treeni. Tässä kun katsoo näitä klippejä tällä hetkellä, siellä on kesästä meininkiä. Mulla ei tällä hetkellä kovin kesäinen meininki ole, mutta. Kyllä hei, Jyväskylästä se on kyllä tiedossa. Jyväskylästä lähtee kova pommi. Siinkin on jätkillä hyvä tuommoista synkas menee. Tää rupeaa tulee vähän kylmä, mutta onneksi vedot on hyvin. Tää on just se hetki, kun sä et tiedä, että haluut sä olla Cristiano Ronaldo vai Michael Jordan. No päällikkö pystyy olemaan molemmat. Okei, sieltä lähdetään hakemaan jengää. Tätä muuta kannattaa itse asiassa koittaa, jos ei ole kokeillut, koska tää on aika yllättävä. Yllättävä iisisti. Siis ei mitään jätkiltä pois, mutta jotenkin ei usko, että tulee tommoselle just sopivalle jengalle tonne noin. Hyvä tekemistä. 2 putkea. Hyvä jätkät. No hei, se on 4 maalia. Jätkät ja pallot. Okei, vapari. Aika siisti kuvakulma. Siinä on he hidastettu. Hyvää tuommoista knuklen tynkää. Kohta lähtee semmosia Ronaldo-maisia vapareita, ettei mitään järkeä. Lisää tykitystä vaan, mutta täytyy pitää lämpimän. Tää rupeaa olla oikeastaan kylmä. Hyvä jenga. Ihana keskipäivä. Näin se just on. Näitä ihan selkeästi tykätään treenaa ja kuvaa näitä vetoja, kun mä yhtään ihmettele. Tässäkin heti ekoista tatseista huomaa, että niinku tatsia löytyy. Tuommoinen mukava näppärää kosketusta palloa. Parit ATV:t. Vetoahan sieltä vielä saadaan. Ja kaiken lisäksi Rabonalla. Kyllä. Tässä on nyt vähän sama, mitä oli aiemmin. Siinä oli ihan niinku puhdas yllätys. Mahtoiko olla eka yritys? Oli niin yllättynyt, että ei se nyt vielä voi ainakaan mennä. Sinne meni. Siitä lähtee rentoon sijoitusta ja sinnehän se menee. Tää nimenomaan, hei, siinä on haettu tietynlaista vetoa, siinä on onnistuttu, niin hei, kyllä saa oikeasti tuuletta. Saa iloita niistä onnistumista ja pitäisikin iloita. Okei, sieltä lähtee ihan kaveriin näkynyt kokonaan, mutta hieno veto oli. Maalikin saatu vähän jaettua siellä. Kiva tommonen leijuva veto. Nyt on hei, todella hyvä veto, mutta tää klippi, tällä hetkellä mä istuskelen tässä, sanotaan 50-100 metrin päästä tosta. Okei, ei se aina vaan mene, vaikka mitä yrittää, niin ei se joka kerta mene. Ensi kerralla mene. Siihen asetellaan. Kivalla tommosella rennolla jengalla. Kyllä, rentoa veto. Tässä on taitoa meininki, jossain pihamaalla ollaan. Siinä on niinku kaveri ties, selvästi ilmeisesti näki, että se pieni rentotuuletus, ties, että nyt meni hyvin. Tätä haettiin. Nyt ollaan peleillä, pikkuharhautukset. Toinen vielä, nyt viedään koko jengiä siitä vielä, hei. Siinä oli maalintekijän maali, ei lähdetty täysiin lataa, että jotain yläpesiä haetaan, vaan maat pitki sinne, niin samanlaista aitoa meininkiä. Kyllähän ne niinku siis täällä yläpesi on lähdetty metsästä ja se on pelkäs hakemiseksi jäänyt. Samalla tavalla siellä. Nyt on hei aikamoinen perunalaatu, mutta siinä tulee tiputus. Vastarista. Todella kliinin näköinen veto. Siis toi on harmi, kun toi jotenkin nyt on paremman laatuinen toi video. Sinne voisi zoomailla lähemmäs, mutta tiputus, tommonen laakaveto. Siis toi on niinku, toi on jotenkin upea. Melkein tulee kylmät väreet ihan siitäkin, että täällä on sen verran kylmä, mutta oli niin upea vetokin. No oli jotenkin toi on tosi hieno. Ai. Nyt päästään nauttimaan. Tää on niinku herkkukuvakulma, herkkuveto. Upea suoritus. Ihan 5/5. Musta tuntuu, että Arto Tolsa-areenalta on tullut varmaan eniten klippejä näihin videoihin, mutta semmoista pommia tulee, että ehdottomasti antakaa tulla jatkoskin vaan. Siitä saadaan vielä vasurilla kivaa kierteistä. Kiitos kaikille, siis upeat klippejä. Näidenhän oli siis tarkoitus olla alkulämpöklippejä ennen tuota top 10, mutta tällä hetkellä tilanne on se, että mä oikeasti tunnen mun käsiä ja varpaita, joten nyt nopsaa. Katsotaan, kuka pääsi alle 10. Tää klippi pääsi top 10, siellä 10, koska mun mielestä tässä on monta juttua kohdillaan. Tää on upean näköinen mesta ja tää itse suoritus tottakai vapari. Vasurin lähtee ja tosi niinku varman näköinen se veto. Ja siinä tiedetään mitä lähdetään hakemaan ja sit onnistuessaan parhaimmillaan se voi näyttää tolta. Tosi hyvä suoritus.
siellä 9 halusi ehdottomasti tämän kaverin messiin. Nuori kaveri kyseessä ja löytyy nälkää treenata, opetella uusia juttuja. Siinä lähtee monenlaista rikkiä, tää on pitkä runi, siinä taas palloa haltuun ja heitetään niskan taakse ja sieltä tiputetaan vielä messiin. Tämä ei ollut vielä tässä, vielä tulee ATV:t. Kyllä. Ilmeisesti hei, hänellekin voisi heittää saman vinkin, että kyllä silloin kun onnistutaan, niin saa hymyillä, saa tuulettaa, mutta tosta ilmeisesti se kertoo ainoastaan sen, että näitä tehdään joka päivä. Tää ei ollut mikään niinku, toi oli ensimmäisellä otolla, näin kauan vielä. Siellä 8 vapari, tää lähtee vähän kauempaa. Siellä on taas kesä ja nurtsi kentällä pääsee latailemaan, ai. Kyllä. Kesä ja kärpäsit. Tässä nimenomaan kun mä puhuin aiemmin siitä, että sen vaan huomaa, kun homma on hallus. Ei välttämättä lähdetään hakemaan sitä yläpesää. Tiedetään, että silloin kun se pallo menee vaan se muuri yli, se tippuu sinne ja tossa niinku kaikista eleistä sun muista, heti kun pallo oli maalissa, siinä niinku huomasi sen, että tätä haettiin. Siellä 6 lisää vaparia, mutta kattokaa missä pallo menee. Nimenomaan, sitä on vähän vaikea nähdä, kunnes vasta silloin kun se on maalissa. Siis ihan älytön pommi ja siinä on päätetty, että nyt lähdetään vetämään oikeasti kovaa ja silloin kun se osuu, niin onhan se aika leija. Siellä 5 peliklippi. Lähdetään oikeastaan omasta päästä liikkeelle ihan sit boksin reunalta. Ajatellaan, että no hei, jos ei kukaan muu käy tekee, niin kai mä sit ite käy tekee. Eli en nyt ole laskenut monta kohan kaveria siinä vielä kahville, mutta sinne kaveri boksiin ja vielä kiva tommonen sijoitus sinne veskari ohi. Eli ei nyt varmaan hirveästi perustelui vaadi, että minkä takia sijalle 5 on päässyt tällä suorituksella. Ihan mahtava yksilösuoritus. Tässä on itse asiassa tosi samanlainen klippi kuin äsken, eli siinä käydään pallo riistää, sen jälkeen kaikki vetää ihan älytöntä ravia. Tässä on päättäväinen jätkä. Ajatellaan, että boksiin asti mennään ja veskari ohi pallo ja sit saa tuulettaa. Mun puolesta saa tuulettaa vaikka koko loppupäivä. Upea suoritus. Siellä 3. Aivan sairaan siisti klippi. Siis tässä on niinku taituruutta isolla teellä. Kun mä näin tän ekan kerran, niin mä olin ällikällä lyöty. Ihan siis rehellisesti sanottuna. Mä joudun katsoa tän monta kertaa ja oikein tsekkailla, että mitä tässä niinku oikein tapahtuu. Ihan älytön vauhti, siis tossa tapahtuu tosi monenlaista, mutta jotenkin niin kaikki toi tatsi ja kaikki tekeminen, niin ihan siis älytön klippi. Jotenkin niin lämmitti oikeasti mieltä, kun mä näitä. Tekee tällä hetkellä tosi pahaa kyllä katsoa näitä kesällä kuvattuja matskuja, mutta keskitytään nyt tähän itse suoritukseen. Kattokaa mikä rauha, mikä maltti. Vielä pallon sivua ja katsotaan missä veskari. Ei lähdetä mitään vetää summan mutikas tonne päin silmät kiinni, vaan tsekattiin vielä, että missä se veskari on, pistettiin pallon maaliin, vaikka siinä olikin kauhean härrellä ja vastustajia niskas roikkumassa. Mä vähän selostanut tässä samalla, koska tosiaan tätä on vähän vaikea seuraa, eli tuolla kaukana toisessa kulmassa, siellä on pallo, keskitys lähtee, kattokaa mitä kaveri tekee, näettekö te? Siis katsotaan uudestaan, eli pallo on tuolla kulmassa, siis vanhal kunnon takavasaralla, skorpparilla, mitä ikinä, miten sitä haluaa kutsua. Kun lähtee kokeilemaan, uskaltaa koittaa, niin silloin voi päästä reagoin katsojen videoiden top 10 ykkössijalle. Suuri kiitos taas kuuluu teille, koska ilman näitä klippejä, varsinkin niin kuin näin hienoja klippejä, niin eihän nämä videot olisi yhtään mitään. Joo, ihan oikeasti, mä lähden nyt menee. Kiitos, katsoitte videoa, laittakaa peukut pystyyn, tilatkaa kanavasta vielä tilannut. Mennään ensi kerralla, se on moro.